raadollisimmilla ja parhaimmillaan on? Mikä on päävalmentajan pikainen analyysi päivän taistelusta? No tietenkin joukkueelta hieno tuleminen peli, että tuommoisen eilisen tappion jälkeen, että ihan erinomainen ensimmäinen erä. Toka erä puolustettiin tosi laadukkaasti. Kolmas eräkin, niin peli oli sillä lailla hanskassa. Sitten tietenkin, no, niitä tulee aina välillä ja muuta, ja kaveri sai sitten pari maalia, oli jatkoajalla läpi ja jo kahteenkin otteeseen, mutta voittaminen on tiukassa tällä hetkellä, että mutta paljon hyvää ja se, että iso kasvu tapahtui niin kuin eilisesti. Kolmas erä, etenkin tietysti siellä lopussa, mutta momentumi oli Tsekin. Oliko se pelkästään Tsekin hyvyyttä, että pääsi peliin mukaan? No en mä tiedä, tietenkin kyllähän meilläkin oli osuutta varmaan maaleihin, mutta semmoista se on tekevälle sattuu ja meillä oli paikat lyödä neljäskin maali siinä, mutta tämmöistä tää on ja pisteeseen on tyytyminen. Viittasit tuossa, että paljon hyvääkin oli tässä pelissä, niin mainitse muutamia asioita. No kaikki voi kuvitella, kun eilen hävitään Ranskalle, että ihan yhtä päätä kaveri käy tekemään kaikki maalit ja sit siitä kerätään itsemme huippumaa Tsekkiä vastaan, niin kyllähän meidän niinku pelaamisessa oli erittäin paljon hyviä asioita ja joukkue oli tosi sitoutunut ja latautunut. Mutta ei mitään, se ei riittänyt tänään vielä ihan kolmeen pisteeseen. Kiitos paljon. Kiitos. Pettyneen näköisiä miehiä ymmärrettävästi täällä. Mikä on fiilis tästä pelistä nyt tuoreeltaan? No, tosi huono loppu oli meiltä. Ei voi kolme maali johtoa, sä et voi hukata yhdessä erässä tämmöisissä peleissä. Nämä on pakko klaarata, mutta tänään ei sitä pysty tekemään. Oliko siinä jopa jonkinlainen pienimuotoinen romahdus vai mikä sun näkemys on siitä noista viime minuuteista siinä varsinaisella peliajalla? No joo, varmaan vika kymppi ei saatu luotu enää hyökkäyksiä, semmoisia pitkiä hyökkäyksiä, että oltaisiin saatu väsytetty Tsekkiin ja ne paino päälle sitten, noin hyvä joukkue, niin tekee kyllä sitten paikoista maalit. Ja, mutta en tiedä, vähän lamannuttiin kyllä siinä, sitten kun ne teki se ekan maali, niin vähän ei saatu sitten enää hyökkäyspeliä aikaa. Pari ensimmäistä erää peri kuitenkin rullasi loistavasti sullakin siinä uudessa ketjussa. Kerro vähän, miten kemiat löytyy. No joo, siinä on tosi hyvä pelata kyllä, että siinä on pari hyvää pelimiestä, niin siinä on ihan hyvä pelata. Tai kemiat löytyisi yllättävän hyvin, vaikka eka kertaa pelattiin yhdessä. Mutta siitä täytyy jatkaa, mutta tulokseen ei silti voi olla tyytyväinen. Sait aika kovan tärskyn tuossa kamppailun puolivälin jälkeen. Ei näyttänyt siltä, että pystyt enää päätöserässä pelaamaan ihan täyspainoisesti. No joo, siinä tuli vähän tälliin, että halusin pelata loppuun, mutta katsotaan nyt mitä, tunnuksi Suomeen ei ole peliä, saa vähän huilata. Tuntuuko jalka pahalta? No ei se nyt, semmoinen, että pystyisin taistelemaan. Kiitos paljon. Kiitos. Taistelu on päättynyt ja pettymys on tietysti karvas, vai mikä on fiilis miehellä? No, pettynyt on. Että hyvin oli hallinnassa peli, mutta vielä hävittiin, niin kyllä pahi sattui vielä tuohon. Mikä on sun arvio siitä tuomarityöskentelystä sen suhteen, että kun teikäläinen kaatui, oliko se jäähyn paikka? No, mun mielestä oli. Tuliko kaverin mailla sinne luistimään ihan tarkoituksella? No kyllä, mä aloin, että mä olin ihan mun mielestä maalintekotilanteessa ja kampit tätä. Mun mielestä siitä olisi pitänyt jotain tulla, että en tiedä miksi ei tullut. No yleisesti ensimmäinen kokonainen peli teikäläiseltä. Vähän arviota, miten rullas? Ihan ok, oli maalipaikkoja, pystyi ihan hyvin puolustamaan. Vähän kiekossa pysymistä vielä olisi pystynyt paremmin. Että, ja kyllä olisi maalikin pitänyt tehdä. Oliko siitä sellaista aggressiivisuutta ja raivoa ja mustelmien ottamista tänään leijonan joukkueessa riittävästi? Kyllä mun mielestä oli. Että ainut vaan tuo sitten noin kolme maalia, että ne vaan sattui menemään. Että kyllä mun mielestä me tänään lähdettiin tosi hyvin peliä. Mun mielestä meillä pysyi semmoinen hyvä puolustusmoodi koko ajan. Että ehkä vähän sitten semmoinen, niin toi hyökkäyspeli jäi sitten vähän siinä loppua kohta. Nyt kun joukkue kuitenkin teki hienon muodonmuutoksen eilisen fiaskon jälkeen, jos näin voidaan sanoa, niin antaako se kuitenkin uskoa, että vaikka nyt näyttää olevan vaikeita, että tällä joukkueella on henkinen kantti kohdillaan? Kyllä meillä on kova kantti, että meillä on hyvät jätkät tässä ja hyvä joukkue, että kyllä mä luulen, että vielä noustaa ja peli kerralla. Kiitos. Kiitos. Ottelu on tauonnut. Rehellisesti, mikä on päällimmäinen ajatus mielessä? Hyvä peli meiltä, tosi hyvä peli, että mä oon tosi ylpeä, miten me vastattain niin kuin reagoitiin tuohon edelliseen peliin ja tosi ylpeä jätkistä, oli todella hyvä ottelu meiltä. Jos lähdetään vaikka siitä, että se startti avauserä oli tosi huikea, niin nyt pikaisella analyysillä, mikä sen niin kuin momentumin käänsi, että tulitte näin hyvin? No sisuuntuminen eilisestä, että ei me mitään muutettu, me vaan tultiin paremmalla asenteella ja keskityttiin pieni yksityiskohtiin ja tultiin kovemmalla taistelulla. Mikä muu ei muuttunut.
Oliko riittävästi mustelmia? Näytti ainakin siltä, että joka toinen mies heittäytyy. Joo, nyt oli se ilme, mitä vaaditaan, että hän on yhtään huolissa. Enää viime pelin jälkeen mä olin vähän huolissaan, mutta tämä oli erittäin iso juttu meillä. Toisaalta sitten osaisitte sanoa, miten peli kääntyi siinä päätöserässä kuitenkin Tsekille? Se on aina. Koko peli meidän hallussa, sitten tulee yksi maali, niin siinä voi vähän ruveta. Momentumi kääntyy ja ne saa uskoa ja sitten ne sai toisen maaliin ja 2 minuuttia jäljellä, niin siinä vaiheessa mun mielestä olisi pitänyt kyllä meidän pysty rauhoittamaan tilanne, mutta tämä oli meille hyvä kokemus, että mä uskon, että me vahvistetaan tästä. Kiitos paljon. Kiitos.